Jo 1800-luvulla kuohuvan vesivoiman äärellä Tampereen seudulla heittäydyttiin innovatiivisiksi. Kauas metropoleista merireittien ulottumattomiin rakennettiin mittava teollinen keskittymä. Täällä kehitettiin rohkeasti uusia tuotteita ja luotiin vankka perusta myös tulevien menestystuotteiden viemiseksi maailmalle. Tämä on kaukonäköisyyttä, kykyä ajatella laajasti ja peilata tulevaa. Tällaiseen maaperään on tänäänkin erityisen luontevaa rakentaa uutta. Sellaista, joka omalla toiminnallaan luo pohjaa koko alueen hyvinvoinnille ja antaa valmiuksia tulevien menestystarinoiden kehittämiseen. Uudessa keskuspuhdistamo-hankkeessa on kyse juuri tästä. Tampereen seudun keskuspuhdistamo-hanke koostuu oikeastaan 2 osasta. Ensinnäkin siinä on Sulkavuoreen rakennettava, kallioon sijoitettava varsinainen puhdistamo ja sitten siihen hankkeeseen kuuluu vielä merkittävänä osana sinne johtavat viemärilinjat. Eli tässähän sitten jätevesiä siirretään tänne Sulkavuoren alueelle Raholan puhdistamolta ja Viinikanlahden puhdistamolta ja Lempäälän nykyiseltä jäteveden puhdistamolta. Ajan oloon tällä puhdistamolla vuonna 1940 on suunniteltu puhdistettavan noin 430 000 asukkaan jätevedet ajanmukaisella tavalla. Laitoksen rakentamisessa varaudutaan monin tavoin tulevaan, myös siihen, että puhdistamon kapasiteettia voidaan jatkossa joustavasti lisätä. Se on toimintavarma ja kaikki tämmöiset riskit on saatu minimoitua, eli ei tule tämmöisiä yllättäviä tilanteita, mitä saattaa sitten pienemmissä laitoksissa tulla. Ja ne kokemukset, mitä on Turun ja Helsingin puhdistamoista, niin ne kyllä puoltavat sitä, että tämmöinen ratkaisu on erittäin hyvä. Suomessa jätevesien puhdistus on erittäin korkealla tasolla. Että jos verrataan esimerkiksi EU-direktiivien vaatimuksiin, niin meillä ympäristöluvissa vaatimukset ovat huomattavasti tiukemmat. Ja tyypillistä on, että jäteveden puhdistamot edelleen omassa toiminnassaan tekevät paljon parempaa tulosta kuin mitä ympäristöluvissa edellytetään. Keskuspuhdistamo louhitaan syvälle tiiviiseen kallioperään Tampereen Sulkavuoreen. Kohde on huolella valittu, maaperältään tutkittu ja on logistisestikin erinomainen sijoituspaikka. Tällä hetkellä on tarkoitus johtaa puhdistamolle jätevedet Tampereelta, Lempäälästä, Vesilahdelta, Pirkkalasta, Kangasalta ja Ylöjärveltä. Hankkeen koko alueelle tuottamat hyödyt ja merkitys ovat monitahoiset ja mittavat. Puhdistamo itsessään toimii älykkäästi, luonnon omia puhdistusmekanismeja hyödyntäen. Laitoksessa ylläpidetään omia mikrobikantoja, jotka käyttävät vedessä olevia jätteitä ravintonaan. Ja prosessia on kehitetty edelleen. Esimerkiksi teollisia jätteitä laitetaan töihin, puhdistamaan osaltaan jätevesiä. Ravinnetasoltaan ollaan jo lähellä tämmöistä erinomaista luokkaa, eli ei mitään tämmöisiä leväongelmia. Kalasto voi hyvin, happitilanne on hyvä. Hygieniset haitat vähenee, koska siellä tulee jälkikäsittely sinne puhdistamolle, mitä ei tässä ole. Eli hiekka suodatetaan se puhdistettu vesi, eli sinne jää sitten melkein ne loputkin bakteerit. Miten keskuspuhdistamo muutoin hyödyttää Pirkanmaata ja pirkanmaalaisia? Paremman puhdistusprosessin myötä alueen vesistön kunto paranee entisestään, mikä taas parantaa yleistä elämänlaatua ja viihtyisyyttä. Myös hajuhaitat vähenevät aivan oleellisesti nykyiseen verrattuna. Ja kun sitten vanhoja puhdistamoita suljetaan, laadukasta tonttitilaa vapautuu muuhun käyttöön. Tänään myös yritykset, miettiessään uusia sijoittumispaikkoja, ottavat entistä enemmän huomioon ympäristöasiat ja sijoittuvat mieluiten sinne, missä myös jätevesien käsittely hoidetaan huolella. Ja tarkoitus on, että täällä toimitaan valtakunnan parhaalla laatutasolla. Tampereen seudun keskuspuhdistamo on sijoitus pitkälle tulevaisuuteen. Jälkipolvet kiittävät, ja myös nykyiset.